No niin, Teepul, Matti tästä taas terve. Teepul, kun klubit ei laatu katsella, meillä on jossain määrin historiallinen episodi tässä luvassa, ja meillä on ihan ensimmäistä kertaa korealaisteetä, mitä on Teepul valikoimassa niin tässä maistelussa, ja tässä tulee muuten kenellä klubitilaajilla tulee tämä tee tässä kuussa. Ja nyt sitten eli Etelä-Koreasta tullut teetä, ja tämä on nyt keltaisteetä, ja mä tässä jatkossa, mä en henkilökohtaisesti tunne korealaista, Etelä-Korean teen historiaa ihan hirveän tarkkaan. Mä tiedän, että sillä on niin kuin melko pitkä historia kyllä, että toki se on niin kuin osittain ollut myös niin kuin nykyisen Kiinan, tai tavallaan Kiinan valtioalaisuudessa, mutta jos katsotaan historiaa, niin sillä on niin kuin aika voimakkaat suhteet tähän kiinalaiseen teeteollisuuteen. Ja se on aika pitkä historia, mutta sitten jossain kohtaa Etelä-Koreasta on teeviljely niin kuin vähän niin kuin hävinnyt, ja nyt sitä on tässä viimeiseen, en tiedä tarkalleen kuin pitkä aika, mutta tässä niin kuin modernin teen aikaa kuitenkin sitä on herätetty vähän niin kuin uudestaan henkiin. Ja tuotantomäärät on edelleen melko pieniä ja sen takia korealaisen teen saatavuus ei ole ihan hirveän hyvä. Ja sen takia, osittain sen takia meilläkään ei ole ollut korealaisteita valikoimissa. Ja nyt sitten niin me ollaan kuitenkin pari tuottajaa löydetty, mitkä on vaikuttaa ihan hyviltä. Ja tämä on nyt ensimmäinen, eli, Etelä-Korean eteläkärjestä, niin se on semmoinen provinssi kuin Jeollanam, niin siltä alueelta on tämä tee, ja tämä on nyt tämän vuoden teetä, eli 22 satoa. Ja nyt sitten tästä keltaisesta teestä, niin se on vähän eri kuin kiinalainen keltainen tee, eli tämä on niin kuin lähempää määritelmäisesti uulongia tai vihreä teetä, että lehtikoko on niin kuin muistuttaa vihreä teetä, että se on aika pientä lehteä, että siinä suhteessa se ei ole kovin uulongmainen, jos mä tuosta näytän hiukan. Eli niin kuin näkyy, niin aika pieni lehti. Et se voisi olla lehtikolta niin kuin ehkä mustaa teetä tai vihreä teetä enemmänkin ainakaan kuin kiinalaiset uulongia. Mutta sitten taas toisaalta, että miksi mä sanoin, että tämä on niin kuin uulongia muistuttava, niin syy on se, että tämä on niin kuin osittain hapetettu tee. Eli siinä suhteessa niin kuin vihreän ja mustan teen välimaastossa. Et ihan niin kuin tämmöinen enzymaattinen hapettaminen, mitä tehdään mustalla teelle ja mitä uulongista osittain hapetettua teetä. Ja siinä suhteessa niin se käsittely muistuttaa uulongia aika paljon. Ja sitten näissä keltaisissa teelaatuissa on vähän sitten sellaista, että Koreassa on eri tuottajilla hiukan eri tapoja tehdä sitä, että se ei ole mikään sellainen monoliitti, että jokainen tekee samalla tavalla, niin kuin ei mikään muukaan teetyyli ole sellainen. Ja mutta näissä on sitten sellaisia joitain tuottajia, mitkä tekee tätä keltaista ja niin, että niissä on myös fermentaatio, eli sitä, mitä on niin kuin puerteessa, eli tämmöistä niin kuin mikrobiologisia muutoksia, eli että on sitten jotain bakteereita tai jotain tällaista, että se tavallaan niin kuin mikrobiologisesti muuttuu, että ei pelkästään vaan tämmöinen niin kuin biokemiallinen hapettaminen. Että, nyt sitten niin, tämä ei ole kuitenkaan, sen tästä edes ei ole sitä fermentaatioa, tämä on enemmän niin kuin tämmöinen niin kuin uulongiin muistuttava. Eli tosiaan Jeollanam, eli ihan Etelä-Korean eteläkärjessä oleva provinssi, ja se on siellä ihan niin kuin rannikolla, niin siltä alueelta oleva tee, ja tämän vuoden satoa. Ja tuoksitellaan. Ja tässä lehdessä, niin tämä itse asiassa tuoksu, niin se on aika lähellä Darjeelingin mustaa teetä, eli jopa semmoinen niin ihan ensisadon Darjeeling, niin vähän, siinä on tietty paahte, ja semmoinen vähän niin kuin keksimäinen rapsakkuus. Et mulla tulee ehkä semmoinen Darjeelingin tuossa tuoksussa niin kaikista eniten mieleen, mutta ei se mitään, niin kokeillaan millaista se on. Mä oon toki maistanut jo, mutta tekin näette hiukan. Ja tsekatkaa toki taas tuossa kuvauksessa alla, niin siinä on linkki sillä tuotesivulla sitten, mistä hän sitten löytyy. Pikkaiset huuhtelut astioille. Noin. Sitten haudutellaan. Ja nyt eteläkorealaisen teen laatu on keskimäärin aika korkea, että siinä suhteessa se muistuttaa kiinalaista ja japanilaista teetä, että niillä on hyvin vähän mitään semmoista niin kuin tavallaan arkiteetä, että kaiken teen taso on aika hyvä. Ja nyt sitten tässä, että vaikka tämä on niin kuin uulongiin muistuttava, mutta kun tuo lehtikoko on tämmöinen pieni, niin mä neuvoisin tässä hauduttamisessa kuitenkin annostelussa noudattaa enemmän mustan teen tai vihreän teen annostelua, vähän pienempi määrä. Et jos se lehti olisi iso, niin sitä voisi laittaa enemmän, mutta tässä kun tuo lehtikoko on melko pieni, niin sitä ei kannata laittaa mitään niin kuin oikeasti valtavia määriä, niin kuin normaali uulongia voisi. Ja aika herkullinen sellainen, niin kuin paahtettujen pähkinöiden sellainen mehevä tuoksu tulee tuosta lehdestä. Ja mä käytin ihan 100 asteista vettä. Tämän teen kanssa voisi hyvin myös kokeilla käyttää jotain matalampaakin lämpötilaa, niin kuin se voisi olla ihan toimiva, mutta mä luulen, että tässä 100 asteen on varmaan aika hyvä. Tuossa sen verran, ne mustanteen tuoksut oli sen verran selkeät, että se mulla tulee heti sellainen niin kuin ajatus, että tässä voisi toimia.
toimii vähän korkeampikin lämpötila, tai varmaan se olisi niin kuin se, mikä olisi ehkä tässä optimaalisin. Katsotaan, saisiko tuohon videon näkymään, kun mä kaadan sen tuosta, se olisi aika hauskan näköistä ehkä. No, ei hirveän helposti, mutta ehkä jollain tavalla se voisi onnistua. Näin. Yes. No niin. Joo, ja aika hyvin se lähti. Ja sitten siinä on tosissaan tuossa värissä on kaiken näköisiä värejä. Ja nyt tästä, kun tämä nimi, niin se on siis Huangcha, mikä on siis tämä keltainen tee ihan heidän kielellä. Niin se tarkoittaa ihan kirjaimellisesti keltainen tee. Ja nyt siitä vähän sitten ajatellaan, että se voisi viitata tähän teenesteen väriin. Että mulla oli astia vähän täynnä. Eli just tämä neste on tämmöistä kellertävää, mikä on niin kuin ulongellekin ihan tyypillistä. Ja sitten jotkut sanoivat, että se voisi olla siihen, kun siinä käsittelyaikaa sen tee lehden väri, niin se, kun se menettää sitä vihreyttä sen hapettamisen ansiosta, niin sitten tulee vähän niin kuin keltaisen sävyinen. Jotkut ajattelevat, että se voisi olla se sitten enemmänkin se ajatus siinä. No, ei se väli. Ei kaikennäköisiä teorioita tietysti. No, tuommoiselta se sitten näyttää, niin kuin tuosta näitte jo. Se on tuommoinen just tuommoinen oranssin kellertävä toi väri. Joo, ja sitten tämä lehti, niin tämä onkin mielenkiintoinen niinku tuoksulta, että siinä on niinku, ja se on, näyttää ihan uulongilta tosiaan, että se on niinku just vihertävä rusehtava. Tai sitten just niinku joku toisen sadon Darjeeling, missä on niinku hapettuneet jonkin verran, mutta vähän edelleen vihreitäkin sävyjä, niin vähän sen näköinen. Tämä on ehkä tämmöinen niinku syksyteä jossain määrin, ja tässä on tämmöistä niinku rohkaisevaa robustiut ja semmoista puista sävyjä. Jotenkin vähän semmoinen niinku haikeen tuoksunen tee jollain tavalla. Se on semmoinen niin kuin puistoisen oloinen, että siinä on semmoista vähän niin kuin lehtimäistä makeutta, sitten on semmoisia puisia sävyjä. Sitten vähän ehkä hiukan semmoista niin kuin rypäleistä piirret, ehkä hiukan, mutta ei niin paljon kuitenkaan kuin jossain Darjeelingissa usein on. Ja aika mukavasti semmoista niin kuin mineraalista öljyisyyttä, että aika hassulla tavalla niin kuin semmoinen tee, mikä on itse asiassa niin kuin vaikea kuvailla, että se on aika mielenkiintoinen piirre, koska jos teetä ei ole helppo kuvailla, niin sit se on yleensä sellainen, että se on aika mielenkiintoinen juoda sit sen takia. Oho, aika kuuma tämä. Joo, se voi olla mielenkiintoinen silloin juoda, jos se on vaikea kuvailla, koska sitten ei tavallaan oikein tiedä, mitä ne sävyt siinä niin kuin on. Ja se voi olla ihan mielenkiintoinen juttu. No sitten vielä tuossa maljassa, niin tuommoiselta näyttää tuossa maljoissa sitten, että voisi olla jotain Darjeelingia, tai voisi olla jopa joku vähän 10-vuotias Shengpueri tai joku muu, että vähän semmoiselta se näyttää. Joo, ja nyt niin meillä on sitten, meillä on Koreasta tulossa, ei pelkästään tätä teitä, että vihreät on tietysti se ykköstuote Etelä-Koreasta, ja meillä on tulos niitä useampia erilaisia, ja niin myös tässä klubissa pitäisi olla, ja sitten on tulossa vielä, ihan tuossa myöhemmin vielä lisää jotain laatuja. Meillä on myös tulossa yrttiteitä, että Etelä-Koreassa on aika kovin yrttiteen tuottajia, niin meillä on myös sellaisia on tulossa valikoimaan siellä, niin kuin just ne on Koreasta tuotettuja. Joo, tässä maljassa, niin joo, ja tästä laadusta mä olisin vielä sen verran sanoa, että tämä on nyt tämmöinen käsinpoimittu laatu, mikä on tämän tuottajan paras laatu tästä 22 keväältä, että että ihan tämmöinen hyvä tuotos. Joo, se on semmoinen niin kuin mineraaliöljyisen hiukan puinen, kevyen mausteinen. Siis se on semmoinen syvä raikkaus, mikä se on vähän niin kuin semmoista rypälemäistä muotoa, mutta siis se on vähän ehkä semmoinen lehtipuinen sitten kuitenkin, että se ei ole ihan hedelmäinen kuitenkaan. Ja maku, pehmeä, raikas. Et vaikka mulla oli aika reippaasti kuitenkin lehteä, ja toi lehti ei ole mitään kovin suurta, niin aika pehmeänä pysyy toi maku kuitenkin. Joo, ja se on vähän niin kuin, että jos se muistuttaa niin kuin uulongeja just sen takia, kun siinä on se osittainen hapetus, niin siitä tulee sellainen uulongomainen sävy. Että se on tavallaan niin kuin eloisa, mutta se on enemmän sellainen puinen kuitenkin sit sävyltä, enemmänkin kuin vegetaalinen. Tämäkään ei ole vegetaalinen niinkään. Ja siinä on semmoinen aika paksu semmoinen niin kuin mineraaliöljyinen sävy ja sitten semmoisia puisia piirteitä erilaisia. Tulee jotkut noin thaimaalaiset uulongit hiukan mieleen, mutta on kyllä hiukan vaaleampi kuin ehkä monesti niistä tummemmista. Et ehkä nyt tässä kun pikkuhiljaa syksyä lähestytään, niin tämä on niin kuin siltä vuoden ajalta aika sopiva tehdä nyt tähän saumaan, että siinä suhteessa ihan mielenkiintoista. Ja laatu on selkeästi niin kuin hyvä. Niin kuin sanoin, niin Koreasta ei tule juurikaan mitään niin kuin semmoista niin kuin bulkkiteetä. Kaikki te on melko hyvää laadultaan. Ja tässäkin oikein hyvä toi mun mielestä toi laatu kyllä.
vähän semmoista niin kuin jotain kuivatu hedelmän sävyä, mutta se on jotain niin kuin aprikoosimaista, jotain sen tyyppistä. Tai sitten joku tosi semmoinen hento, niin kuin vaalea rusina. Joo, ihan hienoa teetä ja tosi mukavaa, että on saatu näitä korealaisia, aloitan samaa tässä pikkuhiljaa lisää valikoimaan, niin niillä löytyy semmoinen oma fanikuntansa, ketä niitä silloin tällä aina kyselee, ja me ollaan sitten yritetty niitä löytää, ja nyt ollaan päästy siinä sitten eteenpäin. Okei, semmoiset tällä kertaa, niin palataan kerralla asiaan. Samoro.